sulla on tapahtunut? Sä oot hyvällä mielellä. Oliko hyvä ilta? Joo. Joo. Oli tosi hyvä ilta itse asiassa. Oli kyllä. Oli hyvä ilta. Niin siis, tiedätkö sen uuden baarin, tai siis eihän se ihan uusi, on se joku 3 kuukautta ollut auki. Siis se, jossa ollaan haluttukin käydä. Kävin siellä sitten ja tapasin sen yhden tyypin töistä sit siellä, kun hän kysyi, että käytäisikö drinkeillä tai jotain. Niin mentiin sitten. Vähän mietin, että pitäisikö vaikka eikö, koska siis tavallaan me seurustelin, mutta tavallaan en. Semmonen ehkä sääntö se enemmän kyllä sit on, mutta sanoikin se hänelle. Mut kumminkin niin, siis mentiin ja oli hyvä. Siis kokeiltiin semmoista uutta olutta, semmonen paikallinen, ihan hyvä. Tai ei itse sitä siellä pane, mutta se on niinku täältä. Näinkin sen sitä etikäsistä, niinku, että se on semmonen. Okei. No kunhan nyt kerro, että mitä nyt tapahtuu, että niinku se saa jatkaa. Jatka. Niin, no kumminkin oli hyvä. Se oli semmonen sininen etiketti siinä, tai semmonen vaaleansininen, tai semmonen akvamariini, tai semmonen vihreä, tai semmonen, joo, oli hyvä. Oot sä kunnossa? Joo. Siis tiedätkö sen, kenestä mä nyt puhun? Joo. Siis ootas, mikä se nimi toi? Tää Johannes? Joo, just se. Ihan siis söpö, tavallaan tylsä, mutta tavallaan söpö, niin en tiedä. No mitä tapahtui? Juotiin sit vielä pari drinkkiä siinä. Siis tiedäthän, että tällainen siinä auto-steisiltä viikonlopuksi, niin lähdettiin sitten ajaa rantaa pitkin lähemmäksi niitä lauttoja siellä. Niin siinä sitten ajaessa mietin, että ottaaks hän minun kädestä tai koskettanut reittä tai jotain. No mitä hän teki? No, ei mitään. En oikeastaan halunnutkaan hänen. Mut mietin, tekisikö joku jotain, joten ehkä on parempi, että hän ei tehnyt sitten mitään. Ja sit Osuu. Siis siis häneen vai? Meidän piti pysäyttää auto, mennä tiesivuun, noustiin siitä autosta ja joo. Mut törmäsittekö te johonkin vai? En tiedä. Vilkastiin ja oli verta. Tai siinä auton valossa oli verta ja se valasi kaikki vaaleanpunaiseksi ja siinä roskiksessa siinäkin sekin näytti ihan vaaleanpunaiselta ja ajattelin sitten, että pitäisi varmaan pestä se pois ja se sitten kävi autosta vettä ja pesi sen pois. No siis missä se oli tullut? En minä tiedä. En tosiaan tiedä. Me vaan katseltiin ympärillemme. En tosiaan tiedä, me vaan katseltiin ympärillemme. Siis oliko siellä verijälkiä tai jotain? Tai Mä ois pitänyt tajuta tuo. Me vaan katseltiin ympärillemme, ei me nähty kyllä mitään. Okei. No, oot sä kunnossa? En oikeastaan. En tiedä mitä pitäisi tehdä.
Pitäisikö mä soittaa sille uudestaan, sille tyypille? Se oli ihan söpö. Siis mitä vittua? No en minä tiennyt mitä olisi pitänyt tehdä!